Kaikki on kyllä epäilyn näköisiä. Kaikki on epäiltyjä. Luulen, että tuo mummo rollaattorin kanssa. Niin suunnittelee jotain ihan, en mä tiedä, ihan terroristin näköinen. Aika epäilyttävä auto. Olimme Inarin kirkon kylällä partioimassa tavallisen tapaa, kunnes paikallisesta ravintolasta tuli ilmoitus häiriöltä aiheuttavasta henkilöstä. Inarin keskustassa käytössä 03, yhdetään vapaita partioita. 35 sai. Eikä lähetä. Kaikessa rauhassa tuolla sisällä juomassa kaljaa, kun sinne tuli semmoinen. Similinnekiä kertoman mukaan paikalle baariin oli saapunut keski-ikäinen, vahvasti juopunut kissa. Ja hän oli yrittänyt tilata sitten tiskiltä alkoholipitoisia kermajuomia, mutta hänelle ei ollut myyty vahvan humalatilan vuoksi. Ja tästä suivaantuneena kissa alkoi raapimaan ja sähisemään ja aiheuttanut suurta häiriötä. Mihin pääsee? Se meni tonne päin. Kiitoksia paljon, mä myöhemmin liittyy. Tuolla se menee. Ei minä. Lyhyen etsimisen jälkeen tavoitimme epäily. Poliisi! No niin, perhe. Poliisi! Leikittömen maahan! Maahan! Katsotaanko teräaseita? Kiinni on tehty. Rauhoitu! Saatana! Rauha. Se on nyt tehty turvallisuus tarkistus. Täällä on jotain. No niin, nyt alkaa kissanlapajilla pärjentää. Kissan päivä. Suoritimme epäilylle tarkastuksen ja löysimme epäilyltä kokaiinin ja kissamintun johdannaista. Ei se lähti! Hei! Se ei! Nyt kädet sivulle. Rauhoitu. Nyt piiloon. Nyt rauhoitu. Rauhoitu. Noniin. No niin, rimpuulla loppuun, niin teko käsi. Käytimme epäilyn rauhoittamiseen tilanteen vaatimaa voimankäyttöä. Eikä sen verran nöyrää katse, että pistetään jo säkki. Säkitetään. Säkitetään. No niin, kissimiri, vähän ottaa jaloille. Tää luukku vaan kiinni. Joo. Siellä se on. Pistoksissa.
samassa kontissa. Totesimme epäilyn etsityksi henkilöksi ja korjasimme hänen etsittä parempaan talteen. Sano, että ihan sopiva syvä. Joo, ei mitenkään hassua. Pistän tonne tolvalle piiloon. Joo. Joo, tää on hyvä. Kotti auki vaan ja... Saakin rauhan. Kiska palaan tänne. Siinä meni 9. elämä. Sorono. Mitä sieltä kissalta löytyy? Lovetta. Noniin. Laadun tarkastus. Eiköhän me jaksata ihan vuoro hyvin loppuun asti. Vaikka tuplavuorokin. Ne kaksut jäi muuten tonne